Matti Mäkelä ja ylilääkäri tässä THL:n RAI-tiimin vetäjänä. Sen enempää en esittele, vaan innokkaasti lähden tähän asiaan, johon Pekka meitä johdatteli. Pekka johdatteli siihen, että tämä tiedolla johtaminen, tiedolla työskenteleminen on hyvin iso uusi asia suomalaisessa sosiaali- ja terveydenhuollossa. Tietenkin sitä on tehty, mutta sitä on tarkoitus tässä uudessa sotessa tehdä aika lailla toisella tasolla kuin mitä tähän asti. Me tässä RAI-verkostossa ollaan oltu tiedolla johtamisen käytännöissä koko sen ajan, kun RAI-välineitä on Suomessa käytetty. Se on ollut alusta pitäen vertailukehittämisen väline, ja se on siis auttanut niitä osallistuvia organisaatioita, teidän organisaatioita, kehittämään omaa toimintaa laatua silmällä pitäen, asiakasrakennetta ymmärtäen, kustannuksia ymmärtäen ja siihen suuntaan, että tiedetään, mitä kenellekin tarjotaan. Ja tässä RAI-verkostossa me ehkä tekin tunnistatte, minä ainakin huomasin, että yhden aukon tämä RAI-välineistö antaa, jota Pekka ei maininnut. Pekka ei maininnut sitä, että meillä sosiaali- ja terveydenhuollon tietopohjassa, siinä jota nyt sitten maakuntien johdossa yritetään käyttää, siellä ei ole juuri mitään toimintakykytietoa. Ja RAI-tieto on lähtökohtaisesti suurimmalta osaltaan toimintakykytietoa. Se on siis tarpeita kuvaavaa tietoa ihmistä, ja pohjana on se, että miten vanhat ihmiset tai muut RAI-arvioitavat ihmiset kykenee toimimaan. Joten me luodaan, ja me ollaan koko tämä aika, kun RAI-välineitä on Suomessa käytetty, luotu sitä tietopohjaa, täydennetty niitä aukkoja, joita nyt sitten, jotka sitten muodostaa sen sote-tietopohjan, jota Suomessa tarvitaan. Ja se, miten sitä on tähän asti tehty, on ollut hyvin niin kuin alhaalta ylös lähtevää. Se lähtee liikkeelle siitä, että yksittäiset asiakkaat arvioidaan RAI-välineillä ja ymmärretään heidän palvelutarpeensa ja sovitetaan suunnitelmat ja seurannat siihen tarpeeseen. Se lähtökohta on siis ihan siinä asiakastyössä kiinni ja sitten siinä lähijohtamisessa ja laadun kehittämisessä omassa organisaatioissa. Joten se lähtökohta on aika eri kuin se, että mietitään, että onko maakunta jakanut resurssinsa tarkoituksenmukaisella ja tuloksellisella tavalla. Ja niin kuin miksi, mitä pitäisi tehdä, jos siellä rahat loppuu kesken. Mutta siitä, että se lähtökohta on erilainen, ei oikeastaan seuraa muuta kuin, että tässä kohdataan jossain pisteessä, ja tänään me puhutaan enimmäkseen strategisen tason johtamisesta. Me joissakin esityksissä ollaan sitten aika lähellä sitä operatiivistakin johtamista, mutta enimmäkseen keskustelu on siitä, että millä tavalla RAI-tietoa käytetään suurten linjojen ohjaamisessa. Ja tämä on sitä, että tätä pohjasta käsin nousevaa tietoa asiakkaiden tarpeista opitaan käyttämään juuri sellaisiin tarkoituksiin, joita nyt sitten myös valtakunnallisesti yritetään oppia käyttämään sitä siis sosiaali- ja terveydenhuollon suurten linjojen tietojohtamisessa. Ja yksi pieni osa tätä johtamista on se, että mitä asiakkaille luvataan.
Me kun tehdään töitä enimmäkseen vanhusten kanssa ja jotkut tekee töitä mielenterveyskuntoutujien tai muiden mielenterveyspotilaiden kanssa tai vammaisten henkilöiden kanssa ja kohtaa ihmisiä, joilla on enimmäkseen pitkäkestoisia avuntarpeita, niin ne on usein luonteeltaan jotain tällaisia toimintakykyyn liittyviä ongelmia. Minulla en kykene tekemään asioita, joita haluaisin tehdä. Voisinko saada jotain apua siihen, että kykenisin? Ja sitten on huolia. Että kyllähän minä nyt pärjään, kun tämä puoliso tuossa auttaa, mutta entä sitten, jos käy jotakin? Semmoisia ennakointeja, riskejä. Ihmiset kantaa tästä huolta ja pyytää apua siihen. Ja sitten sosiaali- ja terveydenhuollon organisaation, vanhuspalveluorganisaation tai ammattihenkilön pitäisi jotenkin kyetä siihen vastaamaan. Avuntarvitsijalla on sellaisia ongelmia, jotka liittyy mielialaan tai semmoiseen oman arvon tuntoon, psyykkiseen terveyteen, josta yksi ilmenemä on tällainen toivottomuus, mitäs tämmöisellä vanhalla ihmisellä nyt enää mitään on väliä, joka voi olla ristiriitainen viesti yksilötapauksessa, mutta se on toisenlaatuinen kuin se, että haluaisinpa tehdä asioita, mutta kun en pysty. Sitten hyvin iso kysymys on, että pitäisi pystyä johonkin, jota nyt ei pysty. Mutta entäs jos voisikin? Siis kuntoutumisen mahdollisuudet, toipumisen mahdollisuudet, paranemisen mahdollisuudet, sitäkin odotetaan. Terveydenhuollossa ihan erityisesti odotetaan sitä, että tohtori, paranna minut. Ja sitten joko se on realistista tai ei ole realistista, mutta se on se ongelma ja tarve. Ja se on taas eri luontoinen tarve kuin se, että mitä apua sinä tarvitset juuri tänään ja huomenna. Ja kun vanhoista ihmisistä puhutaan, niin siellä vanhuuteen kuuluu myös kuoleman lähestyminen ja elämän loppuvaihe ja siihen liittyvät hyvinkin pelottavat, ahdistavat, tuskalliset pulmat ja vanhoja ihmisiä kun haastattelee, niin usein tulee vastaan sellaisia toiveita kuin, että kun ei tarvitsisi kärsiä, millä tavalla käsitellään elämän loppuvaihetta. Ja kaikkiin näihin ongelmiin ei voi vastata samalla ratkaisulla. Ne on, jokainen tarvitsee erilaista vastetta. Mutta sitten kun katsotaan, minkälaisia asioita kunnat tällä hetkellä ja tulevaisuudessa maakunnat ja sitten toisaalta ne palveluntuottajat, jotka siinä uudessa sote-maailmassa niitä erilaisia tuotantoyhtiöitä ovat. Mitä ne lupaa tällä hetkellä? Kun menee katsomaan verkossa erilaisten kaupunkien vanhuspalvelujen kuvauksia, mitä me tarjoamme, mitä meidän kuntalaisille on tarjolla, tai meidän asiakkaille, jos menee yksityisen palveluntuottajan sivuille, niin tarjotaan neuvonta ja ohjausta, hyvä. Tarjotaan, sanotaan, ihan niin kuin vanhuspalvelulaki vaatii, että lupaamme kartoittaa palvelutarpeet huolellisesti ja asiallisen viipymättä. Ja sitten melkein kaikki lupaa tarjota kotona asumista tukevia palveluja. Ja sitten mitä ne on, niin sitten siellä on erilaisia asioita, mitä luvataan tehdä. Mutta se on tämän näköinen se lupaus. Tarjoamme kotona asumista tukevia palveluja. Ja sitten tarjotaan erilaisia palveluja, jotka sitten tässä meidän palveluvalikoima on ja niitä saatte. Ja sitten tietenkin luvataan, että teemme palvelusuunnitelman ja teemme sen, mitä siinä palvelusuunnitelman mukaisesti on luvattu sinulle ja teemme sen, mitä lupaamme. Ja sitten on, viitaten siihen ennakointiin ja riskihuoleen, on aina jokin toimintatapa, miten toimitaan kriiseissä. Mutta se sivuutetaan useimmissa tapauksissa hyvin lyhyesti, ja
se suunnilleen viittaamalla siihen, että ainahan meillä on tämä 112. Ja aika vähän on muita keinoja ennakoida tai varautua. Ja sitten kysymys, joka varsinkin poliittisessa puheessa usein tulee vastaan, on, että lupaamme tasapuolisuutta. Ja että lupaamme tehdä avoimesti sitä niin kuin sillä tavalla kuin on. Ja siitä seuraa kysymys, että millä kriteereillä ihmiset saa niitä palveluita, tai siis oikeammin, millä kriteereillä sanotaan, että et saa tätä palvelua. Nyt kun katsoo tällaisia lupauksia, mitä kunnat ja organisaatiot vanhusasiakkailleen lupaa, niin tämä on aika erinäköinen lista kuin se, ne huolet, joita ihmisillä on. Tämä on lähtöisin sieltä kunnan strategiasta, haluamme edistää kotona asumista, tai sieltä organisaation palveluvalikoimasta. Meillä on tällaisia organisaatioyksiköitä, jotka tarjoavat tällaisia palveluita, toimintakeskus tai kotihoitoyksikkö tai mobiiliyksikkö tai päivystyspiste. Kuvataan, tämmöisiä meillä on. Sovittakaa omat ongelmanne näihin. Ja nyt sitten kysymys, miten tämä voisi olla parempi? Vastata enemmän siihen, mitä ihmiset oikeasti tarvitsevat, ja auttaa RAI-tieto miettimään sitä. Ja se pitäisi silloin lähteä sellaisesta ajattelusta, että ei vaan, että tämmöistä kaikille vanhoille ihmisille tai ikääntyville tai tämmöistä kaikille lapsiperheille, vaan mitä kenelle? Se on eräänlainen segmentointikysymys, mutta se ei segmentoi ihmisiä millään kiinteällä tavalla, vaan oikeastaan ihmisten ongelmia. Jos meillä on ihminen, jolla on arkisuoriutumisen vaikeuksia, arkisia apuja, arkista apua voidaan tarjota jossakin määrin. Kotihoidon työntekijä tulee kotiin ja auttaa järjestämään, että ruokaa on jääkaapissa ja mikro osataan käyttää ja ateriapalvelu voi tuoda. Omatoimisuutta voidaan tukea, läheisapua voidaan tukea ja kotiin voidaan tehdä esteettömyyttä tukevia muutostöitä. Esteettömyyttä voidaan tukea muillakin tavoilla. Mutta jos meillä on ihminen, jolla onkin pääasiassa muistiongelma, niin huolet ja ongelmat on erilaisia kuin pelkästään se arkiapu. Useinhan siihen liittyy arkiapuongelmiakin myös, mutta erityisesti se, että miten sen aikani hallitsen, miten rutiinit, miten saan yhteyden läheisiin ihmisiin, joita hädintuskin puhelinnumeroa muistaa, miten varaudutaan siihen, jos käy jotakin, osaako hän itse, tämä siis muistiongelmainen asiakas itse, toimia aktiivisesti siinä tilanteessa. Tai että miten sitten, ja kolmantena esimerkkinä, miten silloin, kun ihmisillä on lyhytaikaista tuen tarvetta, miten silloin minkälaista apua silloin tarjotaan. Ja oikeastaanhan sen lyhytaikaisen tuen pitäisi olla, ei niinkään sitä, että joo, sä tarvitset nyt 3 kertaa päivässä kotiapua, vaan mitä tavoitellaan sillä lyhytaikaisella tuella. Ja siihen sovitetut palvelut. Ja yksi ratkaiseva kysymys sitten siitä, miten tämä tarjotaan, on, että tarjotaanko se ihmisen omassa kodissa tai sen ihmisen omassa kodissa eletyn elämän osana. Vai vaatiiko se, että ihminen muuttaa jonnekin muualle? Tämä iso ratkaiseva raja-aita, että asutaanko kotona vai ympärivuorokautisesti palvotussa hoidetussa ympäristössä. Ja se on se, mitä nämä kuntien strategiat haluamme edistää kotona asumista ja tukea sitä. Se on. Ja kysymyksenä, kova kysymys on, että onnistutaanko siinä? Löydetäänkö ratkaisu, joka tekee tämän mahdolliseksi? Ja nyt mä näytän muutamia kuvia siitä, miten RAI-tiedolla voitaisiin tätä lähestyä. Ja mä oon poiminut muutamista RAI-kunnista tai RAI-käyttäviltä alueilta sellaisia alueita, joissa kaikissa näissä
näillä viidellä alueella, jotka tässä näkyy, on yhtenäinen järjestelmällinen toimintakykyarviointitapa. RAI-arviointeja tehdään niin, että lähes kaikki kotihoidon säännölliset asiakkaat ja lähes kaikki ympärivuorokautisen hoidon pitkäaikaiset asiakkaat tulee RAI-arvioiduksi näillä alueilla. Joten siltä osin nämä on vertailtavissa olevia alueita. Rajataan 75 vuotta täyttäneisiin, jotta vähän siivotaan erilaisia ikärakenneeroja ja tarkastellaan arkisuoriutumiskysymyksiä RAIN ADLH-mittarin ja kognitiota CPS-mittarin kautta. Ja nämä on tuoretta tietoa, vuoden 2016 tietoa. Viisi aluetta, viisi pylvästä ja mittalukuna kuinka monta promillea 75 täyttäneistä asiakkaista on tullut RAI-arvioiduksi pitkäaikaisessa palvelussa. Tästä on jätetty pois ne kertaluontoiset arvioinnit. Tämä on siis käytännössä pitkäaikaisen palvelun saannin peittävyyttä, kun nämä oli kaikki alueita, joissa RAI-arviointeja tehdään varsin kattavasti, niin tällä voidaan katsoa, että jaha, siellä alue A, tuolla pohjimmainen, ja alue D, siellä suuri osa, 20%, 200 promillea, 75 täyttäneistä saa joko kotona asumista tukevaa tai ympärivuorokautista hoitoa pitkäaikaisesti. Ja sitten taas alueet E ja C, niin siellä sitten vähän pienempi osa, selvästi alle 20% tästä 75 täyttäneistä on tässä. Mutta aika isoja eroja siinä, että kuinka iso osa siitä tapahtuu tosiaan ympärivuorokautisessa. Alueella A jokseenkin puolet tuosta joukosta onkin siellä ympärivuorokautisella puolella. Ja alueella B kotihoitovaltaisuus on aika merkittävää. Nämä on erikokoisia kaupunkeja, erilaisia paikkoja eri puolilta Suomea, mutta tämä vertailu kertoo kyllä jotakin siitä, jos mä olisin maakunnanjohtaja ja nämä olisi tämän maakunnan kuntia, näistä muuten osa on saman maakunnan kuntia niin että, tai alueita, niin että siinä voisi olla, nämä kaikki ei ole, täällä on eri puolilla. Niin mä rupesin kysymään, että mitäs täällä alueella B tehdään eri tavalla kuin alueella A tai alueella C? Niin, että se kotona asuminen on todella tuolla tavalla toisenlaista. Ja mennäänpäs katsomaan sitä. Rajataan tämä niihin, joiden arkisuoriutuminen on hieman heikentynyt. Ei oteta niitä, joiden arkisuoriutuminen on hyvin vaikeasti heikentynyt, jotka melkein kaikki tarvitsee sitten ympärivuorokautista apua. Eikä niitä, joiden arkisuoriutuminen, jotka itse asiassa pärjää jokseenkin oikein hyvin, koska ne taas yleensä pärjää kotihoidossa, vaan katsotaan vaan henkilöitä, joiden ADL on hieman heikentynyt. Miten näiden palvelut on ratkaistu näillä eri alueilla? Ja kas mokomaa, tässä nyt tulikin toisenlainen kuva. Tämä on samat alueet. Ja nyt edelleenkin alueella A eniten tarvitaan tai saadaan niitä palveluita tällekin kohdejoukolle. Alue E täältä putkahtaa esiin sellaisena, että tätä joukkoa niin kuin palvelun saajia tai tarvitsijoita on vähemmän. Ja heistä itse asiassa hyvin suuri osa tästä ADL-mittarilla hieman apua tarvitsevista onkin ympärivuorokautisella puolella. Nyt huomio kiinnittyykin alueeseen E tällä tavalla katsottuna. Edelleen se B-alue näyttäytyy, että jaha, täällä kotihoitovaltaisuus on niin kuin onnistunut myös tälle joukolle, jonka arkisuoriutuminen alkaa olla heikentynyt. Joten näyttäisi siltä, että alue B voisi sanoa, että me lupaamme, vaikka sinun arkisuoriutuminen olisi hieman heikentynyt, järjestää palvelut kotona. Alue E voi antaa tämän lupauksen, mutta se ei ole ihan totta. Ja mitä siellä kotona sitten saadaan?
Tässä on otettu se osa niistä kotihoidossa olevista asiakkaista, jotka tuossa edellisessä oli täällä sinisenä, ja jaettu se sitten kahtia. No, tämä on itse asiassa nyt sitten tämä punainen osa tuolla, noin ADL1-set. Kuinka iso osa siitä kotona asuvista saa kotihoidon apua enemmän kuin 14 tuntia viikossa? Siis aika paljon. Ja kas mokoma, alueella B, tämä joukko, siis tämä hieman ADL1-2 saavat, aika iso osa heistä saa aika paljon apua sinne kotiin. Siis siellä on tehty todella isoja strategisia ratkaisuja, että kotiin saa paljon palvelua, kun avun tarvetta on siinä arkiavun tarvetta. Alueella C taas on tehty aika kova ratkaisu siinä, että tällä tasolla ADL1-2 ei vielä kovin usein saa tätä intensiivistä 14 tuntia viikossa apua. Mutta sitten kun ADL on oikeasti vaikeasti häirintynyt, sit saa. Sit melkeinpä kaikki saa. Ja tämä ero on silmiinpistävä juuri alueella C. Se on siis jakaa ihmisiä avun tarpeen mukaan voimakkaasti, miten paljon kotiapua saat tai kodinhoitoapua. Entäs näyttääkö tämä samanlaiselta, kun mennään kognitio edellä? Edelleen CPS:stä otetaan tämä ryhmä, joka on hieman muistioireinen, ei kovin vaikeasti. Ja niin kuin näkyy, suurin osa tästä joukosta saa palvelunsa kotiin. Vähemmän joudutaan ympärivuorokautiselle puolelle. Ja siellä on pienemmät erot siinä, kuinka paljon sitten se vaikeasti muistioireiset saa sitä intensiivistä kotihoitoa. Ja nyt mä yhden, tämä menee sitten siihen neljänteen vai viidenteen ongelma-alueeseen, että voisiko tästä vielä toipua tai kuntoutua parempaan tilaan. Ja nyt edelleen katsotaan näitä kognitioltaan heikentyneitä. Siinä mielessä ehkä kannattaa katsoa tuota punaista pylvästä. Missä alueilla RAI-arvioija ja hänen asiakkaansa on yhdessä tuumanneet, tai jompikumpi heistä on tuumannut, että kyllä tässä vielä olisi mahdollisuuksia. Alueet A, B ja C, suurin osa katsotaan, että tässä voisi vielä korjaantua. Alueella E ja D ollaan jo tällä CPS:n tasolla pikemminkin toivottomia sen kuntoutumisodotuksen suhteen. Ja nämä kuvat voi lukea monella tavalla, ja jokainen strateginen johtaja lukisi niitä eri tavalla vertaillessaan, jos nämä olisi oman johtamisen alueita, tai jos nämä olisi vertailualueita, että me täällä näin suunnittelemme alueen C iäkkäiden palveluja, ja vertaamme sitä sitten tuohon A-han ja tuohon E-hen, jotka on noita naapurialueita, eli tätä vertailukehittämistä, jota me tehdään. Näyttää siltä, että se, mikä oli siellä se C, joka sanoi, että sitä intensiivistä kotihoitoa, sitä tarjotaan vaan niille, jotka oikeasti hirmu paljon tarvitsee arkiapua, ja muut sitten saa selviytyä vähän pienemmällä. Siis ne käyttää rajoja, kriteereitä. Kuinka jäykkä tämmöinen kriteerien määrittely on sovittautumaan siihen, mitä se ihminen oikeasti itse tarvitsee ja mitä hänen apuverkostonsa pystyy tarjoamaan. Ja miten jyrkkä on tuo arkiavun lisäämisen mahdollisuus, jos arkiapun tarve lisääntyy, se vaihteli niin kuin se selvästi. Toisilla alueilla oli tehty toisenlainen ratkaisu siitä kuin toisilla. Tällä tavalla RAI-tiedolla voidaan tuottaa
uudenlaisia kysymyksiä siihen johtoon, että mitä me oikeastaan aiotaan tälle porukalle, joka tarvitsee erilaisia asioita, mitä me sille aiotaan tarjota. Pystymmekö sanomaan, että kuntoutumisen edellytykset huomataan ja niihin vastataan. No RAI-tieto ei oikeastaan siihen hirveän hyvin tällä hetkellä kykene kertomaan, mutta ainakin sieltä löytyy tuo, että onko se edes huomattu, että tällä ihmisellä voisi olla kuntoutumisen mahdollisuuksia. Varautuminen kriiseihin ja epävakauteen. RAI-tiedossa on epävakausmittari ja hirveän ja semmoinen, jota tutkimukset, monenlaiset tutkimukset osoittaa, että sillä on vahvasti yhteyksiä sairaalariskeihin ja kuolleisuuteen ja romahdusvaaraan. CHESS-mittari toimii sillä tavalla. Siis sitä voitaisiin käyttää sen tunnistamiseen, milloin ihmisellä on sellaisia tarpeita, johon pitäisi erityisesti varautua. Harriet tulee omassa esityksessään tähän romahdusvaaraan puuttumaan syvemmin, mä en siihen mene sen enempää nyt. Ja tähän kysymykseen muistihäiriöisen tai mielenterveysongelmaisen yhteydenpitotarpeisiin ja silmälläpitotarpeisiin, siihen tämä RAI-tieto ei muutoin suoraan kerro, mutta se ilmaisee sen ihmisen tarpeet, auttaa huomaamaan sen. Aukkoja on, RAI-tieto ei kerro kaikkea, mutta sen tietää jokainen johtaja, millään yhdellä tietopohjalla ei saa tietoa kaikesta. Mitä tapahtuu palveluohjauksen jälkeen? RAI-tieto kertoo, mitä silloin kertaa arvioinnista, että mitä siinä palveluohjauksessa löytyi mittareita, mutta mitä sen jälkeen tapahtui, siitä tarvitaan muuta tietopohjaa. Läheisavun saajia, omaishoidon tuen saajia tai muuta läheisavun saajia, jos ne ei saa kotihoitoa, ei niitä yleensä tule RAI-arvioiduksi. Tavoitteet ja niiden saavuttaminen. Tämä on aika tärkeä osa ihmisten odotuksia ja tarpeita, ja siihen perinteisesti RAI-välineet ei ole tuottaneet kauheasti tukea sen seuraamiseen, ja katsotaan, saadaanko seuraavassa sukupolvessa RAI-välineistöä tuohon lisää apua. Lyhytaikaisen palvelun ja kuntoutuksen tietoja me ei myöskään kauheasti RAI-tiedosta saada, koska useimmat lyhytaikaisasiakkaat jäävät arvioimatta. Ei siitä pysty tietopohjaa silloin tekemään. Ja sitten se asiakkaan oma kokemus ja osallisuus ja turvallisuus, jotka siis tämän päivän teemaa oli, niin itse asiassa siitä osallisuudesta meillä RAI-arviointiin kirjataan hyvin vähän. Joten tuo tarvitsee jotain muuta tietoa kuin mitä meillä RAI-pohjasta on. Kiitos Matti. Pikkasen meni yli aikaa, mutta annetaan mahdollisuus muutamalle kysymykselle tai kommentille. No niin, nyt hyvä tilaisuus. Käyttäkää se hyväksenne, mitä näistä nousee mieleen. Mennään eteenpäin. Siellä on seuraava kysymys. Joo, täytyy näköjään muhitella vielä näitä asioita. Tuli niin painavaa asiaa tuolta, että okei. Ja niitä kysymyksiä tosiaan voi jättää sinne myöhäisemmäksikin ja miettiä sitten. Mennään seuraavaan. Seuraava puhuja, Kirsi Kiviniemi. Ole hyvä. Ja Kirsi on muutosagentti IETO-kärkihankkeesta ja tuolla Varsinais-Suomen maakunnassa. Ja tulee puhumaan meille, miten palveluohjauksella asiakaslähtöisiin palveluihin pääsee. Ja miten se tuolla kärkihankkeessa ja sitten tuolla Varsinais-Suomen alueella on, millaisia suunnitelmia siellä on. Nyt vielä jos jäi sinne mieleen, kun tuolla odotellaan Kirsin valmistautumista, niin jos tuli Matille vielä jotakin kommenttia, niin vielä ehtii.